意味は聞いたな。Jokos mä luin. No niin, ei muuta kuin löylyä kehi. Noni. Kyllä lähtee. Kyllä lähtee. Täällä sitä löylytellään. Löylyttelemässä ja juodaan pissyä. Pissyä vedetään tästä naamariin ja näin, ja tästä laitetaan lisää löylyä. Ei lisää löylyä. Ei tunnu missään, ei tunnu missään. Noin, ei tunnu missään. Nyt tuntuu jo, nyt alkaa jo tuntuu. Noni, nyt alkaa jo tuntuu. Oi, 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 kun tuntuu jo, tuntuu jo. Tai muuta kuin meikäläinen jatkaa löylyttelemistä näihin kuviin, näihin tunnelemiin. Löyly saa hyvä olla.